Muutamalla sanaa ensiksi vähän lajiesittelystä ja vaatimuksista siihen, sitten harjoittelusta. Vähän siitä, miten me tehdään kuormituksen seurantaa, testausta, tukitoimia ja sitten vähän niitä ajatuksia, että miten se urheilijan polku sieltä nuoresta kohti tuonne kansainvälistä tasoa ja minkä tyyppisiä tukitoimenpiteitä missäkin vaiheessa uraa. Lajiesittely, vanha perinteinen 1906 lähtien arvokisoissa, niin kuin varmaan tiedossa onkin, että 20 ja 50 on ne matkat. Nykyisin myös naisilla se 50. Ja ehkä niitä, mitä viime aikoina on tapahtunut, että kävelyhän on ollut aika pitkään, aika Eurooppa-keskeinen. Ja viimeisten parinkymmenen vuoden aikana niin se on levinnyt erittäin paljon myös sen kansainvälisen kärjen osalta. Ja esimerkiksi joku Etelä-Amerikan, joka Meksiko Ecuadorin lukuun ottamatta ei ole viimeisten kymmenien vuosien aikana ollut hirveän vahva, niin sieltä on noussut erittäin moni maa. Ja se näkyy, että esimerkiksi Riossa niin 50, joka vielä on ollut erityisen eurooppalaispainotteinen, niin 4 kärjes, 4 maanosaa, 10 kärjes, 9 maata, joista vain 4 enää Euroopasta. Että se leventyminen on ollut hyvin nopeeta. Tai jos maailmankapista, joka on nykyiseltä nimeltä joukkue MM-kisat, eli yleisurheilussa nämä kapit on joukkuekisoja, niin siellä on 2012 mennessä ollut 21 maata joukkuemitaleilla. Suomi on parhaimmillaan ollut joukkuekisassa 8 vuonna 1995, jolloin samassa kisassa niin Konosevallu oli henkilökohtaisen kisan kakkonen siinä kisassa. Kilpailukausi, miten se rytmittyy. Pääkisa toki se MM-olympia tai maanosan mestaruuskisa, Euroopan mestaruuskisa meillä on yleensä siellä elokuussa. Toinen kohokohta vuosittain on tämä kappi, joka tosiaan on joko maanosatasolla, eli meidän tapauksessa Euroopassa, tai sitten maailman kappi, joka etenee vuorottelee vuorovuosin. Ja se on aina siellä keväällä toukokuussa, ja sitten se muu kilpailukalenteri pyörii sen ympärillä. Ja vähän niin, että kansainvälisellä tasolla talvi, alkukevät pyörii enemmän eteläisellä pallonpuoliskolla ja sitten se siirtyy Eurooppaan, osin Aasiaan, niin siinä maaliskuun lopulla, huhtikuun alkupuolella. Ja se harjoitteluvuosi jakaantuu myös niin, että se kevään kilpailusesonkin päättyy. Useimmiten siihen kappiin päättyy koko kärjen ensimmäinen jakso ja sitten tulee uudestaan periaatteessa sama harjoitusvuosi, vaan vähän lyhennetyssä ajassa. Eli kesällä kilpaillaan itse asiassa hyvin vähän pois luettuna jotain alimatkakilpailuja. Vähän niitä, mitkä ominaisuudet nousee. Totta kai silloin, kun kestävyys on niin pitkä, niin perusaerobinen puoli on se määräävä, koska 50 on melkein 4 tunnin suoritus tai naisilla vähän yli. Mutta siihen semmoinen, mikä kävelyssä tulee erityisesti vastaan, että rytmi on aika nopea, eli se on siinä noin 200 askeleen, riippuen vähän, että onko naisista miehistä ja 2 vai 50, joka kun sitä pidetään se 4 tuntia, niin se asettaa silloin aika paljon lihaskestävyydelle, erityisesti keskivartalolle, jotta saa pidettyä sen askeleen koossa ja tehokkaana. Ja toinen semmoinen eroavaisuus, esimerkiksi jos juoksuu vertaa, jossa vauhdin lisäys tehdään paljon enemmän askelta pidentämällä vauhdin kasvaessa, niin kävelyssä itse asiassa myös suhteessa frekvenssi kasvaa. Ja sitten se ilmalennon tietenkin on yksi, että se tiedetään, että se menee noin 40, että kun se on ihmissilmin havaittava, niin se on suurin piirtein se raja, että sen jälkeen alkaa tulemaan hylkäyksiä, jos on ongelmia. Sitten se, että kävelyn nämä 2 päämatkaa, niin ne eroaa aika paljon johtuen oikeastaan energiamuodostuksen tavoista, eli 50 on niin puhtaasti aerobisen kynnyksen, että se hyvin tehty testaus, niin aerobisen kynnyksen kynnystaso on lähestulkoon identtinen 50 loppuun keskivauhdin kanssa. Ja sitten taas vastaavalla tavalla 20, no se on pikkasen kovempi kuin anaerobinen kynnys. Eli se tuo aika paljon siihen, että vaikka perusominaisuudet
että saadakseen maksivoitua anaerobisen kynnyksen täytyy olla aerobinen taso tosi kova ja paljon on samaa, mutta myös sitten siinä, miten viimeistellään, mitä lähemmäksi mennään pääkisoja, niin silloin alkaa erilaistumaan. Ja esimerkiksi testausmielessä niin tyypillisesti se kontrolloidaan vielä, että jos tehdään kynnystesti, niin sitten tehdään esimerkiksi tunti anaerobisen kynnyksellä, validoidaan se oikea testitaso tai 50, niin tehdään 40 kilometrin kova harjoitus, joka on niitä pääharjoituksia myöskin muuten. Silloin tietenkin psyykkisissä ominaisuus, niin kuin kaikissa kestävyyslajissa, pitkäjänteisyys kisan aikana osittain näiden teknisten vaatimusten ja osittain sen frekvenssin takia sen säilyttämisen, koska kävely on frekvenssilaji, niin siinä erityisesti väsyessä niin on suuri vaara siitä, että se frekvenssi katoaa ja siinä kohtaa vauhti putoaa huomattavan paljon dramaattisemmin, että jos ei pysty, eli useimmiten on niin, että kovin väsyneenä niin pyritään pitämään mieluummin frekvenssistä kiinni kuin siitä askelpituudesta, koska silloin kun ei enää ole voimaa, niin jos yrittää väkisin pitää sitä askelpituutta, niin se frekvenssi putoaa niin paljon, että on parempi ottaa sitten vaikka pikkasen lyhentää askelta ja pitää frekvenssi samana, jolloin vauhdin putoaminen on pienempi. Sitten tuon tekniikan tehokkuuteen, taloudellisuuteen, tietenkin taloudellisuus on keskeisin tuloksen tekemisen kannalta. Meidän lajissa tietenkin se sääntöjen säilyttäminen myös väsyneenä loppuun asti on hyvin keskeistä ja se on osittain myöskin muokannut siihen, mihin tuo harjoittelu on tänä päivänä. Mä palaan siihen vähän, että miten se on muuttunut. Ja sitten tuo tekniikkakynnyskäsite on semmoinen, että taloudellisuus, nyt kun on tehty mittauksia, niin nähdään, että usein kovin kaukana siitä kilpailuvauhdista hitaampaan suuntaan mennessä, niin siellä tulee selkeästi taloudellisuudessa johonkin kohtaan sen, missä askel on huomattavan paljon epätaloudellisempi ja niitä vauhteja pyritään välttämään. Eli nykypäivänä ei niitä kovin hitaita vauhteja, jos ei sitä pysty tekemään yhtä tehokkaasti kuin vauhdikkaampi, niin ne on väistynyt. Nousu kansainväliselle tasolle sinne arvokisoihin niin tapahtuu usein siinä 20-24-vuotiaana huipputasolla 22-27. Sama trendi kuin muissakin kestävyyslajeissa, että hyvin vanhaksi asti voidaan huipputasolla kilpailla, että se ei siinä mielessä ei tule vastaan kovin nopeasti. Sitten jos mennään itse harjoitteluun, niin siellä käy vähän siitä, että vuosiharjoittelusta, miten se elää sen urheilijauran varrella, sitten niitä esimerkkiharjoituksia, sitten harjoittelun muutoksista viime vuosina muutamalla sanalla. Tyypillisemmin harjoittelu alkaa siellä 12-15-vuotiaana ja silloin sen suuren yleismäärän, mikä on suositeltavaa, niin se lajiharjoittelu painottuu hyvin paljon tekniikan omaksumiseen, teknisiin asioihin ja sen tekniikan opetteluun. Sen osana tietenkin se, että vahvistetaan silloin keskivartaloa, jotta pystytään tekemään tehokkaasti se askel ja sitten se muu harjoittelu tehdään pääasiassa muilla lajeilla, se millä aerobinen kone parannetaan. Lajiharjoittelun määrä yleensä tässä vaiheessa on vielä hyvin maltillinen ja sitten taas kokonaismäärä pyritään silloin jo, että olisi vähän isompi, eli se voi olla siellä 500 tunnin huitteilla, josta sitten kyllä kävelyn osuus on tosi pieni. Sitten siinä 15-18 ikävuoteen, niin siellä selkeästi lajivalinta alkaa tulla enemmän ja silloin aloitetaan muutakin kävelyyn liittyvää harjoittelua painottamaan kuin puhtaasti tekniikka-ominaisuuksia ja silloin myöskin sit vauhtikestävyysharjoittelu alkaa tulla, lajivoima alkaa olla väistämättä, että pitää siinä kohtaa, koska silloin myös itse kilpailumatkat rupeaa kasvamaan, eli jo 17-vuotisilla on 10 ja 5 ne matkat ja sitten 19-vuotisilla se on 10 on päämatka kansainvälisesti, jolloin siinä ihan jo sen takia on pakko kestävyysominaisuudet nostaa suhteellisen korkealle.
Lihaskunnon, lihastasapainon parantaminen on viimeistään siinä iässä oltava todella korkealla prioriteetilla, jotta pystytään sitten niitä harjoittelumääriä, mitä sitten lajiharjoittelussa täytyy pystyä siellä aikuisiällä tekemään. Tyypillisesti tässä vaiheessa se kävelyn määrä on vielä vuositasolla ehkä ei niin valtavan iso, 1500–3500, mutta harjoittelun tuntimäärät usein tässä vaiheessa rupeaa lähenemään jo niitä, mitä ne sitten maksimissaan tulee olemaan, eli niitä kokonaistuntimäärä ei välttämättä uran aikana enää kasva siitä ollenkaan. Ja sitten kun tullaan sinne aikuisvaiheeseen, niin silloin sen lajiharjoittelun osuus kasvaa merkittävästi. Ja jos tuossa 15–18-vuotiaana kävellen tehdään hyvin vähän peruskuntoharjoittelua, eli pääasia kävellen tehtävässä niin on tekniikkaharjoitusten lisäksi niissä tehokkaammissa harjoituksissa, niin se niin sanotusti kevyen lenkkeilyn määrä kasvaa sitten hyvin merkittävästi siinä kohtaa, kun tullaan sinne aikuisikään. Ja silloin myöskin sitten sitä kautta se näkyy niissä vuositoteumissa. Poimin tuohon muutaman poiminnan myöskin siitä, että mitä ne kansainvälisesti on. Eli kävelyssä kyllä on aika isoakin eroavaisuutta siinä, kuinka paljon kävellen tehdään kilometrejä, lähinnä sen perus PK-osalta, että on niitä kulttuureja, joissa tehdään todella iso osa myös siitä huoltavasta harjoittelusta, ja sitten on taas niitä kulttuureja, joissa huoltava harjoittelu tehdään lähestulkoon kokonaan muilla lajeilla. Yleistrendi, palaan mitä muutoksia on, niin hetken päästä. Mutta se, että maailmankapin osallistujille, eli korkean kansainvälisen tason urheilijoilla tehty tutkimus 2012, niin oli, että se keskiarvot siellä kilpailleilla, niin lajiharjoittelun osalta oli vähän yli 6800 kilometriä naisilla ja miehillä reilut 5100 kilometriä. Eli silloin, kun ollaan sillä maailmankappi tai käytännössä silloin lähestulkoon arvokisa tasolla, niin ne on jo kohtuullisen korkeita ja näiden päälle tulee sitten, että hyvin tavallista on niin, että jos pääharjoitus kun tehdään aamulla, niin esimerkiksi iltaharjoitus palauttava, niin on sitten juosten tai jollain muulla lajilla. Eli siinä vaikkapa esimerkiksi juoksuun on iso ero, että juostessahan taas hyvin usein myös se palauttava harjoittelu tehdään sitten niin sanotusti omalla lajilla. Sitten jos vähän niitä, että minkä tyyppisesti, niin trendi näyttää olevan niin, että ja on ja myöskin tässä suomalaisessa harjoittelussa siihen, että sieltä kun lähdetään nuoremmasta iästä, niin kuin sanoin, peruskestävyysharjoittelu ei niin kuin lajina tehdä ollenkaan, vaan se tehdään muilla lajeilla ja sitten taas kävellen tehdään niitä, missä pystytään tekemään tehokkaasti ja niissä vielä tyypillisesti toistotyyppisesti, jossa pätkitään juuri samasta syystä, eli mieluummin tehdään 11 oikee kuin 10 sinne päin, niin sen takia myös mitä vähemmän aikaa on harjoitellut, niin pidetään aika lyhyissä pätkissä se toistomäärät. Ja painottuen tosiaan siihen tekniikkaan, ja sitten kun noustaan lähemmäksi sitä nuorten arvokisatasoa, niin silloin totta kai sinne alkaa tulemaan sit myös yhtämittaiset tai pidemmät toistot mukaan, ja sitten tuodaan tehoja myöskin matalammalle, eli siinä on ehkä semmoinen moniin muuhun kestävyyslajiinkin oleva poikkeus, että aluksi tehdään suhteellisesti ottaen tehokkaammin ja sitä mukaan, kun kunto kehittyy ja pystytään tekemään aika kovalla vauhdilla, niin sitten vasta ruvetaan tuomaan ensiksi vauhtikestävyyteen ja sitten kun ollaan siellä korkeammalla tasolla, niin sitten tuodaan selkeitä peruskestävyysharjoitteluun mukaan. Ja lajinomaisuuden kasvu selkeästi sitten tulee siellä nuorten arvokisavaiheessa, että silloin sen määrä kasvaa merkittävästi. Niin kuin tuossa aikaisemmin todettiin, niin
nämä esimerkkiviikot on aina haastavia, koska niissä on niin suurta variaatiota eri urheilijoilla, eri harjoittelutavoilla, mutta vähän siitä, että minkä tyyppisiä ehkä peilaten joihinkin eroavaisuuksia. Siellä muutamia semmoisia yleishuomioita, mitä noihin voi tehdä. Mä en ole, nämä on pelkästään nyt niin kuin niitä harjoittelupäivien teemojen mukaan, eli mä en ole niitä päivän kakkosharjoituksia laittanut, jotka on huoltavia peruskestävyysharjoitteluja, jotka tyypillisesti on huomattavan paljon lyhyempiä 3 vartista vähän reiluun tuntiin, eli ne on palauttavia. Ja sitten toinen semmoinen yleishuomio, jos sitä 2 ja 50 välistä eroa peillaan, niin harjoittelukaudesta niin pois luettuna aina se viimeinen 2 kuukautta ennen arvokisaa, tärkeintä kisaa, niin silloin erot ei ole hirveän isot. Eli jos syksyllä harjoittelu aloitetaan peruskestävyys- ja lihaskuntokaudella, niin silloin ei 20 ja 50 harjoittelu merkittävältä määriltään poikkea. Ihan pikkasen alkaa sitten varsinkin tuon loppusyksystä, niin alkaa jo vähän pidemmäksi tulemaan 50 kävelijöiden pitkät lenkit, mutta siinä on myöskin semmoinen spesialiteetti, että vaikka ne on niitä tärkeimpiä harjoituksia, esimerkiksi 50 kävelijällä 40 kovavauhtiset treenit, niin ne syksyllä aloitetaan kuitenkin aika lyhkäisestä 15-20 kilometristä, mutta ne tehdään aika kovalla intensiteetillä, eli ei edes paljon karrikoiden, niin voisi sanoa niin, että vauhti säilyy koko vuoden läpi samana, mutta matka vaan pitenee pitkässä lenkissä ja sitä kautta sitten taas suhteellinen teho vähän laskee. Eli on aika tavallista, että syksyn pitkä lenkki saattaa lähteä 50 kävelijällä siitä, että se aloitetaan suoraan aerobisesta kynnyksestä ja siitä ylöspäin kiihdytetään. Ja sitä mukaan kun kunto kehittyy, niin sitten se vaan syketaso ja tehotaso niin pikkasen putoo sieltä alaspäin. Pääpainopiste sillä syksyn harjoittelulla on, että silloin lihaskunnon on se tärkein kehittämiskohde ja sitten toisaalta siinä aerobisen kynnyksen tuntumassa tehdään paljon harjoittelua, jolla silloin sitä keskivauhtia pyritään sillä tavalla nostamaan, eli kun ei tehdä hitaampaa ollenkaan, eli nämä on nyt, puhun nyt nimenomaan aikuisurheilijoista, niin erittäin kovavauhtisia harjoittelua ei tehdä, ja osittain tähän myöskin siihen, että minkä takia harjoittelukauden alussa 50 kävelijä ja 20 kävelijällä harjoittelu ei hirveästi eroa, on se, että myös lyhyempien niin kuin matkavauhtisten tai matkavauhtia kovempien osalta on niin, että tyypillisesti 50 kävelijät aloittaa itse asiassa suhteellisesti ottaen kovempi tehosista ja sitten tullaan lähemmäksi sitä kilpailuvauhtia ja sitä kautta pitenee myös sitten ne suoritukset ja suhteellinen rasitustaso sitten taas niin kuin vauhdin osalta niin laskee, niin silloin vaikka kilpailuun valmistavalla kaudella 20-50 on aika iso ero, niin harjoituskauden alussa ei ole, koska tehonäkökulmasta niin harjoituskauden alussa 50 kävelijät on itse asiassa suhteellisen suuren, niin kun silloin tehdään eniten sitä anaerobisen kynnyksen lähellä olevaa harjoittelua. Sitten kun mennään lähemmäksi sieltä syksystä talveen ja rupeaa se kilpailukausi lähenemään, niin silloin alkaa sit selkeästi erottautumaan se 20 ja 50 harjoittelu. Ja no joo, vielä yksi tuohon syksyyn, että aika tavallista on se, että saatetaan tehdä aerobisen kynnyksen ympärillä olevaa vauhtileikittelytyyppistä, missä silläkin pyritään siihen keskivauhdin nostamiseen. Eli että vaikka tuolla näyttää kovatehoiselta harjoitukselta, että on 400, niin ei, niin kuin tehollisesti ei välttämättä tehdä hirvittävän kovaa, vaan siinä mennään vaan pikkasen esimerkiksi 50 kisavauhtia kovempaa ja sitten palautellaan 200, tai näitä voidaan tehdä erityyppisiä tekniikkaharjoituksina. Eli niissä on sama tarkoitus, että pystytään nostamaan sitä aerobisen kynnyksen vauhtitasoa koko ajan ylöspäin. Mutta sitten kun
siirrytään sinne talveen ja vauhtikestävyys kauteen, niin siinä kohdassa 20 kävelijällä niin sinne alkaa tulemaan selkeästi enemmän kilpailuvauhtista kävelyä, nimenomaan 20 kilpailuvauhtista. Vauhtikestävyyden tehot rupeaa pikkasen jo myöskin kasvamaan ja lihaskunnot, joissa yksi semmoinen erityispiirre, että kävelyssä aika paljon niissä lihaskuntoharjoittelun osana tehdään myös tällaisia rytmiharjoitustyyppisiä, eli koska kun kävely on nopearytminen, niin sillä pyritään ja myöskin haetaan sitä, että saadaan siirrettyä sitä lihaskuntoa sitten siihen kävelyharjoitteluun itsessään, niin se, että lihaskuntoharjoittelun osana tehdään lyhyempiä matkoja kävellen. Ja niiden suhteellinen painoarvo siellä vauhtikestävyyskaudella rupeaa vähän laskemaan, tai usein ne harjoitukset voi säilyä kutakuinkin samankaltaisina, mutta kun elimistö on vahvistunut, niin niiden se kuormitus, mikä siitä tulee, niin ei ole enää niin iso. Ja vastaavaan ajankohtaan, niin 50 harjoittelussa tyypillisesti sitä vähän rupeaa se rytmitys silleen harvenemaan, että jos kansainvälisellä tasolla 20 urheilijat tässä kohtaa pääharjoituspäivinä, nyt esimerkiksi tässä esimerkissä on niin, että on tiistai, torstai, lauantai ja sunnuntain pitkä lenkki, joka tehdään siellä juuri aerobisen kynnyksen alapuolella keskisykkeenä, niin sitten siinä kohtaa 50 harjoittelussa se enää onkin 3 kehittävää harjoitusta, mutta ne on pikkasen yksittäisinä harjoituksina kuormittavampia. Ja sitten se, mikä on niin kuin merkittävää, että 50 se harjoittelu kulminoituu niin paljon enemmän siihen kovaan 40 kilometrin harjoitukseen, joka tekee sen, että siitä palautumisaika vaatii pikkasen pidempään. Eli niin kuin nyt tässä viikkorytmitysesimerkissä, niin sen jälkeen on pari hyvin kevyttä päivää. Ja myöskin kävelyssä aika paljon käytetään nimenomaan nyt, kun puhutaan 50 harjoittelusta ja niistä kovista pitkistä lenkeistä, niin sen parina palauttamiseen tästä vaellustyyppistä seuraavalle päivälle, että joka on, ja se on semmoinen, mitä aika monen maalaiset on huomannut, että ne tekee, ja kuulostaa ehkä vähän jopa oudolta yhdistelmältä, että ensiksi tehdään pitkä kovaa, ja sitten seuraavana päivänä palautetaan siitä pitkällä huoltavalla, mutta se on niinku käytännössä huomattu, että koska se pitkä kova, joka on hyvin samantyyppinen, mitä tuossa Jukan ja Ramin esityksessä oli, mitä maratonilla tehdään näin 40 treenejä, niin se on, kun se tehdään vielä kovalla frekvenssillä, se on lihaksistolle erittäin hakkaava, niin siihen sitten taas semmoinen tietyssä mielessä hyvin toisen äärilaidan harjoitus, missä tehdään käytännössä niin kuin hyvin matalalla sykkeellä, koska ihan jos ollaan metässä vaeltamassa, niin siinähän ei sykettä edes saa nostettua kovin korkeaksi, mutta sen ainut tarkoitus onkin se, että huolletaan. Ja vastaavasti myös sitten ne muut pääharjoitukset alkaa lähenemään lajia, jolloin siellä tehdään eri muodoissa hyvin lähelle sitä 50 harjoittelua. Ja tämä tyypillisesti tämän tyyppinen harjoittelu jatkuu lähes tulkoon siihen kilpailuun asti. Siellä saatetaan välissä tehdä jotain, eli lyhyempiä jaksoja, jossa selkeästi tehdään muutaman kovan anaerobisen harjoituksen jakso, jossa pyritään rikkomaan sitä, että jos vaikkapa tammikuun alusta huhtikuun loppuun tehdään sitä 50 harjoittelua, niin siinä on niin pitkä samankaltaista, niin tuodaan elimistölle lisää ärsykkeeksi, että tehdään 1-2 viikon jakso esimerkiksi, mikä on hyvin anaerobinen, siellä voidaan kilpailla pari vitosen kisaa tai jotain, ja sitten palataan takaisin siihen aerobiseen harjoitteluun, missä ne pitkät kovat muodostaa sen ytimen. Eli se koko harjoitteluviikkokin kulminoituu hyvin paljon siihen, että kaikki virittää vaan siihen yksittäiseen 40 treeniin ja sitten mikä niiden keskivauhdit ja kuinka paljon niitä vuoden aikana saa tehtyä, niin on se 50 kisaa kaikista parhaiten ennustava. Ja sitten 20 selkeästi sitten, kun kisa lähenee, niin silloin sinne sen osin alimatkaharjoittelun osuus pikkasen nousee ja sitten ne yksittäiset vauhtikestävyystreenit, niin ne alkaa tulla kovemmiksi.
Ja se, minkä unohdin tuossa sanoa, että ne alimatkat sit usein, niin niitä ei tehdä suhteellisesti ihan yhtä kovalla teholla, vaan silloin taas se painotus on enemmän siinä matkavauhtisessa, on ne 2 kilometrin vedoilla tehtävissä tai kovissa 15 kilsan. Että se, jos 50, se on se kova 40, joka on se kaikista tärkein, niin sitten vastaavasti 20 se on se 15 kovaa ja sitten 2 kilsan vedot, ne oikeastaan parina, että kaikki muu on niin kuin tähtää siihen, että sitä tasoa pystytään nostamaan korkeammaksi. Viime vuosina, mitä kansainvälisesti on tapahtunut, niin kokonaislajiharjoittelun määrä on hieman laskenut ja keskimääräiset vauhdit on sitten taas kasvanut. Eli se on selkeä trendi, että siitä mitä 80-luvulla on ollut, niin enää ei ne määrät ei ole ihan yhtä valtavia, mutta sitten se, että se niin kuin, kuinka kovaa alkaa olla kaikki se, mitä niin kuin kaikki mikä tehdään kävelleen, niin niiden määrä on noussut. Sitten vähän toi pitkien lenkkien osalta niin 20 kuin 50, niin niidenkin harjoituskauden alussa varsinkin, niin niitä ei tehdä enää niin pitkinä ihan aluksi, vaan ne tehdään lyhyempinä, mutta useammin. Ja sitten harjoituskauden edetessä, niin sitten ei tehdä enää niin tiheesti. Ja sitten 20 taas, niin myöskin pikkasen kasvaa, mutta ei ihan niin paljon. Ja sitten ylipäätänsä niin kuin kovatehosten, että se variaatio aikaisemmin on ollut isompi, eli hitaat on ollut hyvin hitaita ja sitten toisaalta on ollut todella raakoja alimatka, missä mennään tosi kovaa vauhtia, niin se on sitten taas sieltä kovimmat maitohapolliset harjoitukset, niiden määrä on vähän pudonnut, eli sen vauhtikestävyysalueen siinä juuri joko 20 kisavauhdin tai 50 kisavauhdin ympärillä, niin se kisavauhtisen harjoittelun osuus on kasvanut. Se on selkeä iso muutos, mitä on tapahtunut. Sitten jos mennään vähän siihen, että miten me seurataan harjoittelua ja kuormitusta ja minkä tyyppistä testausta ja tukitoimia meillä on. Harjoittelussa toki käytetään aika perinteisiä määrää kilometreissä, tunneissa. Sitten ehkä yhden, minkä nostaisin, mikä kävelyn kaltaisessa lajissa, missä olosuhteet ei sillä tavalla vaihtele kuin jossain hiihdossa tai sen tyyppisessä, niin syke-vauhtisuhde on semmoinen, mitä käytetään erittäin paljon, eli skaalataan itse asiassa eri harjoituksia toisiinsa ja sillä peilataan sitä rasitustason kehitystä. Eli helpommin 50 miehet skaalaa sen tai jatkossa naiset niin siihen, että mitä se tietty harjoitus olisi sillä aerobisella kynnyksellä tai yhtä lailla 20 varten, niin saadaan vertailtavuutta siihen, että vaikka edellinen harjoitus oli aerobisella kynnyksellä ja nyt tehdään vauhtikestävyyden kakkosalueella, niin se, että miten ne keskenään suhtautuu toisiaan, päästään nopeammin kiinni, jos alkaa tulla esimerkiksi ylirasitusoireet tai muut sen tyyppisiä, niin sitä käytetään paljon. No sitten laktaattiseurantaa myöskin kontrollitreeneissä, testeissä ja sitten yksinkertaisesti vain pääharjoitusten määrä, että se on melkein varsinkin 50, niin voisi sanoa, että kuinka paljon on niitä kovia 40 vuoden aikana saanut tehtyä, niin on semmoinen, joka onnistumista kuvastaa kaikista parhaiten sitten, että mikä on onnistumisen todennäköisyys, kun tulee se pääkisa. Kuormitusten seurantaa, yösykkeitä, vähän urheilijasta riippuen, kaikki ei seuraa, jotkut seuraa enemmänkin. No sitten tuosta syke-vauhtisuhteesta tehdään ortostaattisia yösykekeräystä, niin osa tekee todella tiiviisti ja usein osa ei taas ollenkaan. Ne on vähän urheilijakohtaisia, mutta ainakin silloin, jos niitä haasteita on ja on havaittu, niin silloin niitä pyritään seuraamaan. Et mä itse edustan sitä koulukuntaa, että niissä on kuitenkin syytä pitää silleen järki kädessä, että jos koko ajan on anturit päässä tai päällä, niin se on myös psyykkisesti aika kuormittavaa, jolloin siinäkin on hyvä hakea se tasapaino, että mikä on se lisäseurannan määrä, että parantaa sitä harjoittelun laatua ja mikä on sitten se, että saadaan vähän lisätietoa, mutta aiheutetaan lisää kuormitusta siihen harjoitteluun itsessään. Terveyden seurannasta meillä on säännölliset verikokeet,
spirometria aina meidän testikierrosten yhteydessä, ravintoanalyysit. Sitten testauksen osalta niin meillä on kihussa tehdään säännöllisesti 3-4 kärkiurheilijoiden osalta 5 kertaa vuodessa. Meillä on muodostautunut viimeisen 10-15 vuoden aikana sellainen perustestipatteristo, johon kuuluu noin yläkerran verikokeet ja spirometrit ja sitten siellä tehdään perinteinen kynnystesti 6 kertaa tonni, joskus 7 kertaa. Sen aikana me tehdään tänne voimalevyanalyysi, eli siellä kerran vedossa aina mennään voimalevyjen läpi, jossa mä palaan kohta vähän, että miltä ne näyttää, mitä me haetaan niistä. Ja sitten myöskin biomekaninen liikeanalyysi tehdään, missä haetaan erityyppisiä asioita, mä palaan siihen. Ja sitten myöskin tukitiimit, joista myös vähän. Eli sitten siitä liikeanalyysistä, niin me saadaan sieltä tämän tyyppisiä asioita. Tuossa on nyt vaan screenshottina otettu, että paljonko kontaktin alussa keskellä polven koukistumisen niin kuin takavaiheessa ja jalan maasta irtoamisen, niin miten siinä on lantion, polven, nilkan kulmat ja niiden eri variaatiot oikealta ja vasemmalta puolelta, niin me pystytään, kun me yhdistetään noihin muihin, niin sekä taloudellisuusnäkökulmaa katsomaan, että sit toki nämä helpottaa meillä myöskin sitä, että pystytään näkemään, että tuleeko meillä mahdollisesti tuomarin silmään, koska se polven ojentuminen on se kävelyn toinen merkittävä asia, mitä tuomarit seuraa, niin meillä on ihan mitattua faktaa aina siitä, että mitä siellä tapahtuu sen askeleen aikana. Kynnystestit on aika samantyyppisiä, mitä muutkin tekee, eli mitä maitohappokäyrää siitä muodostuu ja sieltä sitten haetaan aerobiset ja anaerobiset kynnykset, niissä ei ole mitenkään sellaista erityistä. Voima-analyysistä muutamia kuvia, eli ylempi kuva on pystyvoimista, jossa on myöskin yksi semmoinen muutos, mitä maailmalla on tapahtunut ja mikä myöskin meidänkin mittauksissa on löytynyt, että kävelyaskel on muuttunut aavistuksen sillä tavalla, että joskus historian havinoiden pyrittiin hirveän pitkään takatyöntöön, eli mahdollisimman pitkään venyttää sitä askelta. Ja niin kuin se kansainvälisesti urheilijoillakin näkyy, niin nykyisin sitä ei pyritä enää, joka tietenkin nyt jälkikäteen ajatellen on hirveän loogista, että lihashan ei jääriasennossa enää ole voimantuotoltaan kaikista parhaimmillaan, niin sitä ei pyritä. Ja myöskin näissä voimalevyissä tai voima-analyyseissä se käytännössä näyttäytyy niin, että se on, pyritään siihen, että se on hyvin tasainen sen aikaa ja sen jälkeen se sitten tulee niin kuin aika jyrkästi alas ja lähtee ponnistukselle eteenpäin, eikä niin, että se ikään kuin hirveän loivasti ponnistus jatkuisi pitkään siellä. Tai toinen, mitä me selkeästi pyritään seuraamaan, niin on se, että kun jalka iskeytyy, tämä vaakavoimissa näkyy maahan, niin siihen tulee jarruttava vaihe, koska askel on pakko, sitä ei saada ihan painopisteen alle, sitä pyritään saamaan niin lähelle kuin mahdollista, mutta kun se askel tulee pikkasen painopisteen eteen, niin siihen tulee jarruttava voima siinä vaiheessa, kun se iskee maahan, niin käytännössä tätä negatiivista voimaa, mikä meillä tulee, joka sitten pitää sen ponnistuksen aikana saada käännettyä niin, että pääsee eteenpäin, niin tätä haetaan, että miten me saadaan sitä lyhennettyä niin, että se negatiivinen voima maahan iskeytyessä on mahdollisimman lyhyt. Ja siihen sekä lihaskunto-ominaisuuksilla että ennen kaikkea askeleen ominaisuuksilla pyritään. Ja samassa me haetaan myös niitä, että paljonko suhteessa kävelijän painoon tietyllä vakiovauhdilla niin joutuu käyttämään työtä eteenpäin viemisekseen. Eli pyrkimys on siihen, että mahdollisimman lähelle sitä arvoa yksi, eli että ei joutuisi sen enempää kuin oman painonsa verran miinusmerkkiseksi, sitä tietenkään ei pysty saamaan, niin se on se, mitä myöskin pystyy voiman tuottoon siis suhteessa siihen painoon verrattuna. Sitten muutama sana vähän siitä urheilijan polusta ja niistä niin kuin tukitoiminäkökulmasta myöskin poimittuna, niin silloin kun ottaa näitä samoja vaiheistuksia, meillähän lajiharjoittelun näkökulmasta kävin äsken niitä, että mitä siellä niin kuin harjoitteina tehdään,
Mutta sitten jos sitä ottaa vähän niin kuin valmennusryhmittäin, niin meillä nuorin, missä tulee Urheiluliiton valmennusryhmään, niin on tämä alueellinen maajoukkueleiritys, joka 4-15-vuotiaat on se nuorin ikäluokka. Kävelyssä ollaan aina oltu aika keskitytysmallissa osittain siitä, että me ollaan Suomessa sen verran pieni laji. Osittain se on varmaan myöskin ollut siitä, että kävelyssä ollaan hyvällä prosentilla siitä aika suomalaisittain pienestä massasta pystytty jalostamaan kansainväliselle tasolle. Ja tämä alueellinen maajoukkueleiritys meillä on kahdessa paikassa pyörii. Ja se on käytännössä niin kuin 14-17 ikäluokkaan. Ja ajatus siitä, että mitä sen ikäisellä sitten sen harjoittelun ulkopuolella, niin se, että olisi jo kynnystestaus, tehdään sykevauhtiseurantaa, on perusverenkuvaseuranta, tietenkin yksilöity valmennusohjelma ja harjoituspäiväkirja. Ja sitten 16-17-vuotiaana, jolloin tyypillisesti noustaan jo sitten sinne, niin kuin silloin kun ollaan polulle kansainväliselle uralle, niin 6-17-vuotiaana noustaa siihen Suomessa nuorten maajoukkuetasolle, jolloin silloin tulee sitten jo lihastasapainokartoitus, terveystarkastus ja nyt uutena ollaan ottamassa tästä naisille suunnattua LIIF-kysely, eli kyllä meilläkin on törmätty näihin samoihin, mitä Jukka mainitsi tuossa juoksun osalta ja siihen halutaan parantaa sitä jatkossa. Ja parhaat 6-17-vuotiaat nousee sitten näihin NMI-ryhmiin mukaan, eli nuorten maajoukkueryhmiin. Ja kävelyn osalta meillä maajoukkueohjelma, joka on jossain muodossa toiminut jo tietenkin pidempäänkin, ja nyt on varsinkin viime vuoden aikana pyritty vielä enemmän viemään yhtenäiseen maajoukkuemalliin, niin me ollaan siinä nyt niin, että nämä ja osin on toimittu jo aikaisemminkin niin, että itse asiassa NMJ-ryhmästä lähtien niin ne jo otetaan siihen samaan putkeen, missä meillä on sitten myöskin kansainvälisen kärkiryhmän urheilijat, jolla vaikka siellä esimerkiksi kihumittauksissa käydään vähän harvommalla rytmillä tai NMJ-ryhmällä ei ole omia maajoukkueen ulkomaanleirejä, mutta se peruskaava ne on samoissa valmennusryhmissä muuten esimerkiksi kotimaanleiritysten osalta tai sitten jos seuraavalla ikäportaalla, kun noustaan nuorten arvokisatasolle ja ollaan tässä niin sanotussa nuorten EM-ryhmässä, niin ollaan myös niissä ulkomaanleirityksissä, samoissa leirityksissä ja hyödynnetään sekä sitä tukipalveluita että sitten myöskin ihan niitä leiriolosuhteita. Ja nuorten EM-ryhmän jälkeenhän tullaan sitten EM- tai Team Finland-ryhmään, jossa on ne parhaat. Ja pyrkimys on siihen, että nuorten arvokisatason urheilijoilla, niin siellä on käytössä on oma lääkäri, joka tietää sen yleistilanteen, mikä on, ja osaa tarvittaessa sille tietyn alueen spesialistille ohjata. Sitten se, että meillä on tarvittaessa käytössä ravinto- ja henkinen valmennus. Sitten rasitusseurantaa, niin kuin sanoin, tarvittaessa. Eli se on semmoinen, että missä on se järkevyys. Ulkomaan leiritys selkeästi tulee tässä vaiheessa mukaan. Ja sitten viimeistään tässä vaiheessa sitten myöskin nämä biomekaaniset tutkimukset, jotka me tehdään kihulla. Ja sitten aikuisurheilijoilla, kun ollaan kansainvälisellä tasolla, niin sen lisäksi, että siellä leirivuorokaudet jonkun verran lisääntyy, niin verikoe ja ne lääketieteelliset mittaukset, mitä tehdään, niin niiden määrä kasvaa vähän. Ja sitten vuoristoharjoittelu on keskeisemmässä roolissa, mitä se tuolla nuoremmissa on. Ja se, että miten se käytännössä meillä sitten näyttäytyy, niin esimerkiksi nyt tulevan vuoden osalta, niin tässä on nyt päivämäärät ei ole ihan lopulliset, mutta suuruusluokkina, missä ne pyörii, niin tärkeimmät kisat on niitä maailmankappio ensi vuonna tai joukkue MM-kisat ja sitten Berliinissä EM-kisat ja sitten leiritys pyörii niin, että kärkiurheilijoiden osalta pyrkimys se, että aina on kovan jakson ulkomailla, tulee Suomeen lepäämään, plus tehdään kihutestikierros uudestaan leirille taas Suomeen lepäämään ja niin edelleen. Eli siinä on nyt 1-2 etelän merenpinnan tason leiri ja sitten on ensimmäinen vuoristoleiri ja sitten kesälle toinen vuoristoleiri. Tyypillisesti me ollaan tehty vähän pidempinä, eli ne on siellä lähempänä 4 viikkoa.
sen takia, että halutaan varmistaa se verihyöty ja toisaalta, että sinne saadaan riittävä määrä harjoittelua myöskin, koska on sopeutumisajat, matkustusajat ja muut. Ja sitten kihutesti. Testi menee sen perusrumpassa sen noin 4 kertaa vuodessa. Ja sitten meillä on tietyt kotimaan leirit, mitä on siihen. Ja sitten tänä vuonna pyritään lisäämään merkittävästi Suomessa tapahtuvaa yhteisharjoittelun määrää myöskin se, että lähinnä keskitään Tampereella ja ennen kaikkea pääkaupunkiseudulla, mikä on se kaupunkikeskus, minkä ympärillä meillä on. Tuossa niitä, mitä minkäkin tasoisilla urheilijoilla, sieltä oikeastaan ainoa poiminta, minkä aikaisempaan lisättynä, niin mitä me ei olla vielä tehty, mikä on vasta kihun kanssa suunnitteilla, ja et lihasaktivaatiotyyppisiä asioita, mikä kiinnostaisi kovin, että nythän me tiedetään, mitä niin kuin, aineenvaihdunnan näkökulmasta tapahtuu, me tiedetään se, miten ulkoa katsotaan voima-analyyseistä, me tiedetään biomekaniikassa, mitä siellä tapahtuu, me ei tiedetä, miten lihaksi tuossa pelaa, niin siihen, ja siihen meillä on tiettyjä ajatuksia, mitä me haluttaisiin tehdä, ja tällä hetkellä Jyväskylässä pohtivat kuumeisesti, että millä niitä pystyttäisiin saamaan irti, että saataisiin pikkasen taas yksi askelma. Tämä on ollut tämmöinen aikaa myöden kehittynyt meidän testipatteristo, mikä meillä on, ja tämä on nyt yksi semmoinen uusi, mihin haluttaisiin sitten täydennystä. Muuta toimintaa, niin osana tässä, mitä nyt kun Urheiluliitossa me halutaan, että enemmän ollaan siinä urheilijoiden päivittäisessä tekemisessä, niin se, että meillä nyt näiden kärkiurheilijoiden ja heidän henkilökohtaisten valmentajien, joka toki meillä on sopimusurheilijoilla on rajattu määrä henkilökohtaisia valmentajia, ettei ole hirveän isosta ryhmästä, niin ollaan tiiviimmin niin, että meillä on asiantuntijoita ja erityisesti kihusta on ollut paikan päällä. Sitten meillä on tämän nuorten EM-ryhmän osalta niin on tämmöinen tiivis tukitiimi, joka on kokoontunut niin säännöllisesti, jossa eri asiantuntijat myöskin on edustettuna, että siellä on yhtä lailla ravintoasiantuntija kuin lääkäri, kuin vaikkapa urheilupsykologi paikalla, missä se, että mitä kukakin tekee ja missä mennään, niin on. Ja sitten enemmän siellä niin kuin nuorempiin liittyy sitten alueellinen nuorten maajoukkuevalmennus ja kävelykarnevaalit siellä lajitoiminnan kehittämiseksi, samoin kuin kävelyklinikkatoimintaa, missä pyritään uusia hakemaan. Tämä oikeastaan oli se, mitä mä olin tässä kohtaa, eli oliko nyt se kohta, missä oli kysymyksille aikaa.